Spike down mid. Last player standing. Off. 30 seconds left. Hello. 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 Spike planted. Varmaan ne meni A:lle. Hei, miksi tää pärisee? No mitä vittua? Ampui ihan vitu nopee. Joo. Me ollaan repliksessä. Mä en kuule mitään mitä toi puhuu, kun toi saakeli. Mäkään. Mä en kuule muutenkaan mitään. Kun me tää porataan tää saatana. Saatana poraa. Helvetti. Silmättääköhän tänne tän... Miksi te lainat tuon seinän, kun minä olen tässä? Onko se sinä, joka laitat tuon seinän tähän? En mä tätä... Mikä on poikittaa, mä laitan sen toisen. Oliko siellä tää? Aali. Miten mä en osunut mukaan siihen kahteen kertaan? One enemy remaining. Hyvä ruusu. Joka kannattaa lataa. Ihan hirveästi kutee. Älä mene tänne minne, mistä tää tulee. Ah, se on siellä. Siis et... Miten se ei näe sitä? Vittu, jos ne hävii tän. Voi vittu. Planted. Clutch. Oh, cool. Onko se toika menee tonne midiin? Voiko laittaa semmoseen seinään, että se niinku sulkee ton, niinku ton B aukeaman? Ei toi mikä tossa nyt on. Let's go. Joo, juu, kiitos. Niin mä voin kurkkaa tän. Vittu, mä unohdin ostaa! Voiko se laittaa sen seinän päälle? Ei enää. Ei nuo, aah, että sä et laittaa sitä. Kato. No ei, mä sain tapon. Sain tapon. Taitaa olla B. Mun ei kannata hirveesti pussi. Tuolla on ase tuolla. Siinä on kuollut yks. Spike down, mid. Varsi tulee. Last player standing. Se on kannattaa mennä sinne, minne se ensimmäinen Viper kuoli. En mä tiedä, mihin se kuoli. Me nähään, mihin meidän noin tyypit kuoli. No, noin siniset rukset. 30 seconds left. Look right up and then shoot one of your Viper things. Niillä ei kyllä ole spikea. Yeah. Put your smoke. Voi nisuun. Last round in the half. We can't take anything with us after this. Onhan sitäkin maan meidän top tracker. Maamme on kaikilla kanssa. Ei mitenkään, mitä heck. This
begins. Täällä on taas B. The hunt begins. The hunt begins. Ai takaa, kun kukaan ei kato mun selusta. Alt on spike, alt on spike. 30 seconds left. Dude, alt on the spike. One enemy remaining. Poison orb emitting. Last player standing. Sä sinä, sä oot vähän myöhässä. 10 seconds left. Ah, sä voit. Hyvä, hyvä työtä. Hyvää työtä. Sait tää myöhässä, kun meillä oli spike tiedon aika pitkään. Mä tapoin ihmisiä. Joo. Mä menen laittaa seinän tänne. Pitääks mä ampua se tälleen? Toxin screen down. Se olikin siinä. Ei ollut. Eikö tää on neljä? Eikö tää on replication? Match point. Onks toi nainen vai vittu poika? En mä tiedä, mä en saa mitään selvää, mitä se puhuu, kun se mumisee tolleen. No sit se on varmaan nainen. I don't think so. Sit se on varmaan poika. Jee, minun tupla tappo Marcelille 1v2. Spike is here.
Whoever has the ult, once he's in sight, ult, okay. The hunt begins. No mulla on toi ulti, niin teidän pitää pushaa tonne. No. Aha. Kevyet 4 tappoa ja 5 tyyppiä damagee. Sitä ei saa. Se ei tainnut kuolla se 5 tyyppi. Se mulla ei näy, että siinä oli... Okei, mulla ei näy, että se oli... Okei. Okay. Mä en saanut sit assista, vaikka meni 63 damagee. Mitä vittua? Mä tiiä. Mä en ampunut ketään päähän muuta yhtä tyyppiä. Ihan vitu. Miten mä missasin to? Joku tulee takaa. Hyvä työtä. Joku on vieläkin takaa, mutta ei tarvitse. Joo, hyvä, hyvä, joo, hyvä. Nyt teen mitä... Nyt teen mitä vähän niinku saattoi saitti. Oi vittu, kun on vaarallista. Ammu se! Älä mene näin, kun siellä on oikealla vielä tyyppiä. Ok, ei vaan mitään. Siellä on kyllä 2 saitilla. Yksi on tuolla rappusissa ja yksi on siellä boathousessa. Voi vittu, toi näikö se, mitä tulee tapahtumaan. Oho! Miksi se tekee tälleen, että ne ottaa 1v1? No 10 sekuntia. Siinä on oppi. Ei ehinä. Ei ehinä. Voihan pökäle. Bögels. Oho, minulla on korkein. Oho, mulla on korkeampi kuin tuo Cold, jolla oli 2 tappaa mun enemmän.